Jees, eli nyt taas erikoista settiä liittyen kanavani aiheisiin, joo. Se on Amerikasta tilattu. Jamaikan kautta näkää. Niin, eli mä avaan nyt tän. Sitten sanon, että mitä tää niinku on. Eli täällä on niinku semmosia käsin otettuja Pokemon-kortteja. Ne on niinku uusimpia Pokemon-kortteja. Sitten ne on käsin otettu uusista. Eli tää on vähän samanlainen setti kuin jostain sieltä yhdestä vanhasta Pokemon-kaupasta 90-luvun loppupuolelta. Et niinku ne valitsi tietynlaisia settejä. Sillä että tässä on niinku tietty määrä varmasti niinku jotain hologrammia tai sellaista. Ja sitten tässä mä kysyin myyjät, että se sanoi, että täällä ei ole, niin kuin, tässä ei ole semmoisia perusenergiakortteja, mutta oikeastaan mitä tahansa muuta täällä voi olla, niin kuin treenereitä ja pokemoneita. Tietty määrä uusia takuulla tulee, että niin kuin, jotain holoja ja semmoista. Niin kuin, nykyään niitä kortteja on paljon enemmän erilaisia kuin silloin 90-luvulla. Tämä on kuitenkin ihan uusia, eli mä nyt katsoin, että millaista settiä mulle tulee täältä. Mä pistin tilaukseen niitä energioitakin erikseen, mutta yhteensä niinku olisi 120 korttia, ja niistä olisi niinku yhden, nykyäänkin se pakkakoko on muistaakseni just, että 60 normipelissä. Ja sit sä saattiin tunkea vissiin ihan mitä tahansa kortteja sinne, mutta ne on niinku pokemoneet, treenereet ja energiot, kolme päätyyliä. Eli nyt mä katson järjestyksessä, mitä täältä tulee. Niinku. Eli näin on niinku mitään kauden ykköstä, vaan nämä on ihan uusinta tai XY-kortteja. Sen takia mä just ostin, että mä en oo... Muistaakseni silloin 90-luvun loppupuolella ei ollut oikein varaa ikin ostaa mitään, varsinkaan uutena tällaista. Mut mä dikkasin silloin pienenä jo siitä niinku tän pelikortin niinku systeemistä, mikä siinä oli. Se systeemi oli hyvä siinä, kiinnostava se tappelusysteemi. Esimerkiksi sit kun myöhemmin katsoi jotain Ysärellä, mä en edes tiennyt vaikka mistään Magic the Gathering korttipelistä yhtään mitään. Mutta mä tutkin myöhemmin sitäkin, kun oli korttipelisysteemi, niin mun mielestä se on ihan täyttä roskaa verrattuna tähän. Ja sit jotkut normaali korttipelit, vaikka joku Dinosaur King tai joku jääkiekkokortti tai tuommoista, millä ei tee yhtään mitään, niin ne on ihan roskaa. Tässä on paras systeemi näistä korteista, mitä mä tiedän. Että katsotaanpas nyt eka kortti, sieltä tulee jotain. Eli Max Revive. Okei, eli tää on niinku resurrekti. Okei, tää on aika jees. Meillä oli semmosia sääntöjä niinku köyhän miehen ohjeet, että ykkössääntö oli se, että sä pystyt käyttää, teet pakan, mutta sä pystyt käyttää ihan mitä tahansa energiakortteja. Eli tässä kun sanotaan, että sun pitäisi olla, no nää pysty käyttämään muistaakseni ihan mitä tahansa, nää niinku valkoisen energian. Mä selitän itse. Sfeel. Tästä tulee mieleen vähän yksi ekan kauden, mutta Water Pokemon, että tyyli mun lemppareit, kun se elementti on se mun elementti, mistä mä dikkaan eniten. Mut kuitenkin köyhän miehen Pokemon-säännössä oli se, että niinku korttipakkaa pystyy tunkemaan ihan mitä tahansa energiaa. Sitten kun sulla on niinku vettä tarvittaisi tohon pakolla, se olisi yksi strategiaelementti, niin siitä köyhän miehen säädöön sä pystyt käyttämään ihan mitä tahansa energiaa. Eli pistät vaikka tulta siihen, niin sit pystyt pelata silti. Ja sitten toinen köyhän miehen sääntö oli se, että sun ei tarvinnut levuttaa niitä pokemoneja. Eli jos tähän tarvitsi jonkun, että tämä pitäisi olla vaikka joku kolmannen asteen pokemon, niin sä pystyt vaan suoraan lätkästä ihan minkä tahansa pokemoni siihen suoraan, vaikka joku Charizardin vesienergialla, ja sitten pystyt pelata sen tai jotakin. Eli ne oli kaksi toppisääntöä, mitkä helpotti sitä peliä. Tässä on tämmönen lumipokemon, mutta kato tässä nyt, nämä on niitä uusia. Eli lumipokemon on periaatteessa sama kuin vesipokemon, tai jääpokemon siis. Mutta sehän nyt on samaa elementtiä. Kuitenkin tietyllä tavalla, kun se on semmoinen kolminaisuus se elementti. Mutta näissä on sitten veetty just sellainen, tämä on kuin jäätelö siis, mikä on aika derp. Joo, ja sitten mä muistan, että mä tein näitä omia Pokemon-kortteja kanssa.
Silloin mulla oli jopa, mä oon ehkä heittänyt nekin menee, omi Pokemon-kortteja, missä oli omi keksintö, että mikä olisi Pokemon. Ja sitten oli muista pelisarjoistakin revitty. Että mulla oli niinku Oddworld-Pokemoneita, Oddworld-kortteja. Mutta se tekniikka oli periaatteessa sama niissäkin kuin näissä Pokemon-pelikorteissa. Se oli niinku mahdollisimman paljon kopsattu tätä tämän Pokemonin kokoa ja reunaväritystä ja kaikkea. Osa mä en jaksanut tietenkään värittää, että näitäkin mä oon niinku tehnyt ittenä, että tämmöisiä tämän tyylisiä niinku kortteja, kun mä oon näitä pelejä tehnyt siis tai suunnitella, että niitäkin on kyllä tullut tehty tai suunniteltu. Piirsi näitä energioita ja kaikkea. Sitten mä olin tyyli ainut, kuka meidän perheessä tuikin koskaan kiinnostunut mistään semmoisesta craftaamisesta. Sen takia mä oon nyttäkin tekemässä. Niin tää on eka kaara Pokemon, sen mä tiedän. Mutta tää kortti on niinku nykyään kortti. Eli tää on varmaan yhtään samalla niinku Season 1 kortti. Mikäs tää on? Tää on Dark Pokemon. Sekin on muuten uusi elementti, ettei ykköskaudella mitään tollaistakaan ole. Ai, ainakin mä luulisin, että tää on Dark Pokemon. On se vissiin joo. Se on aika siistiä. Dark Metal. Hyvin kuulostaa noin. Tästä tämmönen pinkki Pokemon. Siinä on aika hyvin se... Hei, tää on muuten hologram. Oh yeah. Kato. Pinkkiä ja vettä siinä. Siinä on mun meininkiä kyllä tosi hyvin. Jos se on, näyttää jotain korallilta, niin se onkin. Koralli on kyllä tosi siisti meininki. Halusin kyllä todellakin uiskennella jossain koralliriutalla. Siinä on aika asiallinen eka Pokemon hologrammi. Ja sitten näistä pakoista luulisin, että suurin osa on siis nimenomaan Pokemon-kortteja, vaikka sitä ei ollut niin tarkasti jaeteltu, että mitä sieltä tulee rattata. Tämäkin on ekan kauden Pokemon, ja se on jopa hologrammi. Ja sitten näissä hologrammeissa on myös vissiin eri versioita, että voi olla jotain superhologrammeja tai jotain. Sekin on Pokemon. Truppis, eli se on joku roskasäkki. Toi kuvakin on aika roskasti piirretty. Tämäkin on muuten ekan kauden Pokemon. Ja sitten nämä kuvatkin on näköjään aika erilainen piirretty. Toi on ihan roskasti piirretty. Mutta se onkin niin ruppis, niin kuin tuossa lukeekin. Ja sekin on ekan kauden. Toi oli muistaakseni semmoinen siinä Pokemon-pelissä, että sun piti olla joku tämmöinen Pokemon siitä roska Nintendo Game Boy mustavalkopelistä muista, että piti olla joku tämmöinen tyylinen, joku paras tai parasekt. Tämä on paras Pokemon, kato tämä paras. Se on Suomi-vitsi, mikä sopii tuohon. Mutta sitten, että sillä oli kato joku katskilli, mitä sun piti saada, että sä et päässyt jostain puusta eteenpäin siinä mapissa. Jos ei sulla oli jotain Pokemonia, kuka, se oli putsle. Sulla oli pitää olla Pokemon, kuka pystyy leikata sen puun tai sun ukko oli jumissa. Jirachi, siinä on joku aika, tai kiehtovan näköinen väritys tässä. On kyllä tosi siistiä, eli pari pakkaa mä saisin näistä mun tilauksista. Mutta niitäkin pitäisi ehkä pelata sellaisella köyhän miehen taktiikalla, että eihän näistä nyt Kekkonen kanssa saa sellainen, että sulla olisi kaikki kehitetty tuommoiset ja hirveän tarkasti säädelty. Jos mä koettaisin saada vaikka täällä muuten tämmöisiä erilaisia hologrammeja, just mä sanoin, että näistä kuvioissa on erilaisia. Tuossa kiiltää periaatteessa pelkästään on avaimet, tuo on aika siistiä. Jees, eli nyt voisi näyttää sen koko pakan niin kuin 100 korttia ja kommentoida vähän, mitä siellä on. Siinä on se taattu EX-kortti, eli paras kortti. Tuli yksi tällainen, että tämmöinen ruoho Pokemon. Erilaisia kuvioita näissä hologrammissa. Mä pistin ne vähän parhausjärjestykseen. Sekin on hologrammi. Sitten tääkin on hologrammi. Tääkin on missä aika jää-jää-kortti. Tämmönen rare Pokemoni. Sitten tästä roskasäkki Pokemon. Sekin on jopa hologrammi. Roskasäkki. Kaikkea tämmösiä normaalia esineitä keksitty sinne Pokemoneksi. Ja sitten tää rattatakin on yksi tämmönen hologrammi, mutta tässä on niinku tosi roskaa statsitkin. Kato, tää ei tee damagea suorastaan. 30 HP, kunnon jätettä. Sitten siinä oli yli 5, oli vissiin taattu normi hologrammi. Ja sitten tässä joku jäätelö, jes. Siinä on ekakauden Pokemon, siinä on ekakana klassinen roska Pokemon. Siinä on lisää. Mä pistin ne järjestykset tälleen niinku, että sitten tässä on just näitä aika derp Pokemonen uusi, niinku jäälautta. Jäälautta Pokemon. Et roskakori Pokemonkin varmaan on, kun se lentää suoraan roskiin. Se jäätelö, tai jäätelö kehittyy vissi. Joo, tää joka sopii tuohon äskeiseen jäätelöön, kun se kehittyy niinku siitä. Ja sitten tässä tää Suomen kansallis Pokemon, eli joutsen. Ei ole kyllä tätä nuuppijoutsen tosiaan, mutta kuitenkin.
Sitten tässä on tämä Larpas, eli Lapras. Larpas-Pokemoni. Tämäkin on ekan kauden, sen mä muistan. Sitten tässä on niin tyyli statseilta huonoin Pokemon, mitä voi olla. Lurpdisk. Aika kekseliäs nimikin. Ja sitten niitä Lurpdiskejä tuli trollimeiningillä ainakin kaksi. Sitten tuli tämmönenkin, tällaistakin kolme, mutta näissä ei ole hologrammia, eli onkohan näistä jotenkin huonompia. Välttämättä ei se ole, ne on vaan rarempaa. Saa joku hologrammi, tosi siisti onkin. Beatrix, jääkarhu siellä. Näitäkin jo löytyy Suomesta sapeleja, että kai pitää tapella niitä vastaan. Ja sitten kuitenkin sit tässä tuli Pokemoneita. Näistä ei tuli yli mikään, siinä on pari samaa heti. Tuossa ekan kauden roska Pokemon. Mä en ikinä ottanut mitään tuli Pokemonit. Mä nyt kolmesta valinnasta mä otin aina vesi Pokemonin. Eli niinku Squirtle tai joku. Semmoinen näitä roskiakin on tässä. Tämä basic tarkoittikin, että se on niinku se level 1 versio. Se ei välttämättä tarkoita, että se pystyisi kehittyäksi uudeksi perseeksi. Mut nää. Ja siinäkin on kaksi samaa. Sitten tässä on näitä tämmöisiä tosi kekseliästä miekka. Se lentää tuota ideaa käyttää aika monessakin pelissä kyllä, että miekka lentää. Anno on siinä, K puuttuu siinä muuten sama. Näillä repeillä välillä ne nimille, kun on niin roskaa. Tääkin joku samanlainen tyyli kuin se ykkös kauden Pokemon melkein, paitsi silmä on erilainen golem siellä siis. Sitten tämmönen piece of shit, mikä tääkin joku, en mä tiedä mikä toi on. Sitten tää joku Durpady Dur, toi on ykköskauden Pokemon, siellä on taustalla joku tommonen toinenkin ykköskauden Pokemon. Sitten tää on muuten niin, tää on kehittynyt siitä yhdestä miekasta kaksi miekkaa, onko se kolmas sitten kolme miekkaa tietty. Sitten tässä on tappelupokemonit, eli maapokemonit on myös luettu tappelupokemoniksi. Tää on vissi joku myyrä olevina tai mistä minä tiedän. Ainakin toi näyttää sellaisen, eli monta elementtiä yhdistetty niinku samaa. Mikäs toi joku panda. Se on aika outoa, että sekin on tämmönen niinku. Se on ihan sellaista puun näköinen, mutta se on silti tappelupokemoni. Se ei ole lehteä, vaan se on puuta. Tääkin näyttää aika niinku vesipokemonit, mutta se on kuitenkin tappelupokemoni. Ja se käyttää vesienergiaa, mikä on aika outo. Mutta se on silti tappelu. Eli siinä on yhdistetty aika taktisesti kyllä sitä settiä. Se ei sitten kuitenkaan tee vesidamakea. Toi on ykköskauden Pokemon, sen mä muistan. Sitten tuosta nähnyt nyt kaikki kuvia, että mitä se näyttäisi niin tältä alta, kun se on aina niin olevinaan maalla. Semmoista roska ihmettelyä siinä pelissarjassa. Sekin on. Joo, sit tää on muistaakseni kakkoskaudan, sen mä ehkä tiin. Sitten tää, tää aika läppä. Mä itse asiassa halusin, että tää kortti tulisi täältä, kun tää on niin läppä. Tää on niin huono. 10, 40. Mut se on aika läpän näköinen. Niinku hunajakenno Pokemon. Tää on joku käpy Pokemon. Tosi kekseliästä. Kaikki mahdolliset jutut, mitä luonnosta löytyy, niin ripoffattu tähän tyyliin. No roskasäkin alkaa olla jo kaikkea niinku ihmisten keksimään. Et mitäs muuta siellä voisi olla jotain. Vaikka toi tommonen ruiskepullo Pokemon, semmonenkin varmaan löytyy. Tai toi ES-tölkki Pokemon. Sellaistakin itse asiassa onko, en mä tiedä niistä uusista yhtään mitään. Siinä on niinku sama Pokemon kuin äsken, mutta erilainen kortti. Eli statsitkin saattaa olla erilaisia tässä. Mut sama shitti siis. Toi on ekan kauden Pokemon kanssa. Ja mä oon tosi nörttiloreja tulee tässä, kun mä en tiedä näistä mitään. Paitsi ykköskauden, mitä kaikki tietää. Kertaa silloin se Pokemon oli kaikista suuri. Suosituin ja erikoinen juttu, siksi se olikin niin suosittu, kun se oli semmoinen uusi shitti. Niin. Ai se on sähköpokemon. Se on kaksi samaa. Sitten toi elektrovarvissi, joo, mulla se on kehittynyt tosta ykköskauden pokemonista. Tätä jopa ei vissi ollutkaan olemassa ykköskaudella. Se sitten vasta jälkeenpäin tuli tää, niin se tästä. Tää on muistaakseni se ykköskauden, mutta tää on niin joku ekstra pokemon, mikä keksittiin myöhemmin vasta. Mutta ne nyt voisi kehittää tosta, kato tolle level 2. Ja siinä on My Little Pony. Ja siinä on joku, mikäköhän toi on. Tässä on muuten, joo nyt tuli uutta elementtiä, eli Dragon Pokemon. Tästä tulee meille World of Warcraftista toi olento nimeltä, mikä sen nyt olikaan. En mä muista mikä se oli, joku Fairy Dragon tai joku, siltähän se näyttääkin. Ihan ripoffi. Sekin on Dragon, tässä on tausta näköjään sen elementin tyyliin mukana. Siinä on Dark Pokemon. Mustakissa ne se on Dark. Sitten se on valkoinen, onko se sitten, mikä se on, en mä tiedä.
Darkia sen lisää. Nämä Darkit ei todellakaan ykköskarkoja, sitä luvella keksitystä idistä, siinä on sama. Sitten joku valkosta. Eli nämä saattaa olla ihan mitä tahansa. Tämä muuten olikin ykköskauden Pokemon, se Miausta kehittynyt, en mä muista. En mä ole ihan varma, onko se ykköskauden, mutta ehkä se on. Miau ainakin on tosi kekseliäs nimiselläkin. Tämä joku punatulkku Pokemon. Kunnon roskat statsit. Jopa resistansseja tuolla. Tämä voisi olla kyllä näissä korteissa vähän enemmänkin mun mielestä. Tekisi enemmän strategiaa tähän näin. Ratta tai aikakauden roskaa. Hirveän huonot statsitkin tossa. Furri, siellä on Furri melkein Pokemonin nimessä. Teddy Ursa. Kaksi kertaa lukee Teddy ja Ursa. Toi Ursakin tarkoittaa nimittäin Nalle. Nalle tosi kekseleesti. Sitten tää on niinku Porygon. Ei sitä silloin 90-luvulla tajunnut. Mutta toi Porygon on niinku japanilainen sana Polygon sanasta, mikä tarkoittaa semmoista 3D-muotoa. Niinku. Eli tää on niinku 3D-muoto keskeneräisesti mallinnettu. Ja sitten näkö jotain Insider nörttilippiä, Data Check Charpen. Nämä on just semmoista, niinku, mikä liittyy polygonimallennukseen. Eli tämä on niinku joku Insider-läppä, tämä koko Pokemon. Mutta ei kukaan Ysärkiskidi tajunnut mistään tällaiset mitään kuitenkaan. Aika hehkama onkin. Nyt myöhemmin vasta tajuu tommosia Insider-juttuja, mitkähän selvästi on siinä. Tämä varmaan kehittyy siitä yhdestä, en mä tiedä. Tai sitten toisinpäin. Miltank, tosi kekseliästä. Tämä on niinku naaraan tissit, mutta näissähän on nykyään uusia kausillinen keksi, että niissä voi olla mies ja nainenkin versio. Eli siinä miehelläkin just vissiin tissit eikä kullia tossa, mikä on aika niinku dörr. Ja sekin on varmaan aika hienon pinkki ja kaikkea. Tosi miehekästä meininkiä sillä Pokemonilla. Siitä samaa tämmöistä roskavaihtopokemoneita. Mutta joo, eli sitten tässä on niinku hologrammit yleensä tarkoittaa, että se on vaikeampaa saada, mutta ehkä se tarkoittaa, että siinä on paremmat statsitkin overall, mutta ei pakolla. Eli hologrammi aika derby, ne on hienomman näköisiä. Eli siinä oli nyt se 100 korttia, ja en mä tiedä mitä muuta, niin se voisi selittää ehkä muuta.